Ferocia, Ulitri, Trude, Fona, Minimonen, Minimonen, Dr. Blaze, mun numero, okei, okay, jos tuustaa päin, tilaa mun kanava, jengi on nyt viimeisessä tai edellisessä videossa joku laittoi tälle kommenttiin, jonka jälkeen mäkin tajusin, että joo, tää on totta. Et joku kysyi mun tälleen, bro, miksi sä näet koko ajan hollu edgesi? Sit mä olin silleen, oh my god, oikeesti mä olen oikeesti niinku mun yli viimeiset 10 video hollu edgesi. Ja mä lähdin myös mun edellisessä videolla, mistä mä olin silleen, oh my god, sorry, mä en tajunnut yhtään, totta kai mä haluan lentää myös muihin mestuihin, että tää on hyvää kontenttia. Mut sitten, mä kysyn häneltä, että mä kysyn siltä, joka kommentoi, että joo bro, miksi sä koko ajan tuonne? Mä kysyn siltä, että bro, että okei, okay, mitä sä haluat, mä ländään? Sit sanoo mulle, ländää bro, lazy leikkiä vaikka. Sit mä ländän se lazy leikkiä. Joten mä en tiedä, miksi mä niinku, oon mä lazy leikissä vieläkin. Kyllä mä niinku oon kuulun tähän joukkoon myös. Anna mulle joku pumppu nopee. Kyllä sen pitäis ottaa, jes. Asikome, tässä vaiheessa liikepuutuus! Ja anna mulle sitä hyvää tilausnappia ja item shopi dokkeita. Anna mulle ase, bro, yks pumpa me puskee nyt saman tien. Yks pop shotgun, pop. Älä on aika paljon kyllä näitä kaloja. No cap caps. No capri caps, tosko yks. Ammo, niin se. Jos joku nyt ampuu, mä mulle matskuu kyllä, et ei siin. Jee, yeah. Mistä täällä on tossa vielä yks? Haati, anna mulle skari, anna mulle joku edes, tactical. Bro, ei pysty kantaa enää. Mikä tää? En mä haluu näin paljon kaloja. Mä haluaisin mennä taistelee, bro. No bro, ei tässä voi mitään. Kaks floppi. On kaks floppi. Haluaisin mennä todennäpä, että päällikö olisi ollut kyllä. Okei. Okay. Anna mulle please. Kaasa, please! Sä voit antaa kommit. Oh, mun on mun bro, mä voisin pelaa niinku nollapelin tapoita yli tässä. Mikä kala on, bro? Ja sieltä tuli se ase, mitä me emme halunneet. I am really done. Kiitos, että sinä luotit minun puolestani, bro. Sinä et tiedä, minulla on aseita täällä, mitä sinä en halua. Äijää, mitä mä teen nyt? Mä en, mun 4 flopperia. Mennään ilman keissi sitten. Joo, mennään, bro, psh, bro. Mä menin kyllä lazy, mä tuun käymään, don't worry. Mä tarvin vähän ennen matsku vähän. Oh, mulla on mitä mä annan olle. Ai se ei ollut, se tuli jostain muualta tänne, se ei se ollut käynyt täällä, I see you. Okei, okay, on, anna iso pottu. Ai ois pitänyt toivoa jotain muuta, anna mulle bro skari tästä ammuboksista. That's why it's the league of the world, mä jätsä enää, onks sä tilaa mun kanavaa, miksi sä näkät etin shopinokkata skar, bro. Mä voin jännittää olla uusis mestois, bro, kuten Lazy Lake. Mä niinkin lännää tänne. Se on uusi mesta mulle, tieks. Ja hyvä sänkä, että tol äijälle, ketä mä ammuin. Sillä oli tactical, se olisi ollut niinku tappaa mut ihan helposti. Mut mikä sänkä, että sillä ei ollut shieldi ja mä annan mun siniselle RPGlle sille vähän 1-2-1-2. Aika kaukaa kyllä osu, mutta nääti mennään tohon Lazy Corran mun rakas katsoja halus. Laitais kommenttiin, minne sä haluisit ensin lennään. Et mä menen ensi katsoja ja päättää mestan pelissä. Mihin sä haluat me lennään? Voidaan sanoa mulle vaikka, joku sanoo muuten, että lennään huonompaan mestaan, niin sen voisi tehdä myös, jos haluatte. 27 liikaa olisikin mä saada täyteen. Eikö viime videossa saatiin 27 liikaa täyteen ihan hyvinkin, minulla on 1400 liikaa. Olisiko mitenkään mä haluaisin saada mä ehkä niinku vedän nyt överiksi, mutta olisiko mitenkäänkin, olisiko mitenkään mä haluaisin saada 32 liikaa, bro. Ois super, ois ihanaa. Joo, wow, bro, jengi snipas mua viimeks. Mistä tää toinen äijä, ketä tää yrittää ampua, bro? I don't know, what's going on? Kattokaa tää, tää on tälle kaikille omistettu. Ai, sillä oli... Kato, ihan kun se... ihan kun mä annan sun snipan mua, bro! Oha, mä näen toisin näin. Ui, miksi se resettaa, broidi? Mura, mä jaksa kämppi täällä, jengi lähtee bygini sun. Hyvät välä, mura, noin täydellisiä nautteja, bro, mitä mä haluan. Aha, sinne on AR, dips. Dip case, bro, dips. Oman isiin, anna mulle tappoi, bro! Okei, okay. Here we go. No menen tuon kämpään katolle. Mulla on bro on nyt 8 floppia, bro. Loki vois pelaa sille endgamein chillisti. Tuolla on legit 2 HP, jos sitäkään. Oho. Amono.
bro, mulla on ehkä pakko jättää mun fissuista joku. Mä tuun hakemaan näistä myöhemmin. Mä käyn oikein nopein ison tapatun toisen ison potin. Kysa bak bak sana baka sana bak tana tararararara. Na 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 na. Minne tää nyt meni? Yo. Ver. Äijä? Aijaa, mä en vihaa pelaa tällaista peliä, missä jengi ei tiedä, missä on toiset pelaajat. I'm done. Onko se chesti? Ei. Aha! Tää oli tää meidän äijä. Se oli mennyt ihan chillisti tästä suoraan eteenpäin ilman, että tietää, että duke taas. Eli minä was papin tulen antamaan hänelle yksi seisoa headshot. Mulla on pakko jättää tää, koska meillä on sniper tässä me edessämme, niin we gon' do what we gon' do, no. Miten toi näytti jotenkin niinku... Ui vitsi. Bro lazyn kautta... Aha. Minei. Bro, kyllä mä otan mieluummin tän niinku kantoon, tiiäks? Kyllä on kaks isoa vienyt minit. Vai viekö? Mä en tiiä. No niin, sata, teet sä mitä? Mä en tiiä yhtään mitä pitää ottaa sut tai minit ja isot putut vastakkain. Täällä on se yksi pro-pelaaja, sniper-äijä, muistatteko? Mä en tiedä missä ei oo. Nyt jos antaa mulle sniper headshot jostain, niin mä itkin ja mä poistan pelin, niinku Bakke taas teki. Mun isoille poisti pelin just sen streamissä. Mä en tiedä miksi, menikö hänen tunteisiin, hän halusi jotain muuta kuin pelaa Fortnite. Ihan ymmärrettävää kyllä, mutta miksi bro? Miksi siellä on yksi? Nyt mulla ei ketään pelaa friendi bro. Mulla ei enää dokke tiimi, mun Soakings on ulkomailla, Finlandialla en pelaa oikee. Broidi. Niinku miksi teitte tällaisia? Bakke poisti pelin, mulla oli siinä kaikki dokke tiim lopetti bro tyyliin. No onneksi Soakings on jossain vaiheessa takaisin, mulla on taas pelikavereita. Team Dokki on back jossain vaiheessa. Mut tässä vaiheessa bro, laita alas kommentti, jos on hyvä pelaa, Loki, tuu pelaa mun kanssa bro. Mä oon yksinäinen tällä hetkellä. Oho. Oho, kato mua veliseni, veli. Toskin näin, tossa on kaks äijää niinku vierekkäin ja minä tulen antamaan niille molemmille. Headshot. Oh, 32 liike. Oh, mun omani se. Op, ottaa. Op, meni vähän sinne sun tänne, mä tiedän. Ajattelin mä uin tänne. Sneaky. Loki olisi kiva pari mennä alas, kun miettii niinku ihan järkevämmin. Bug one. Ai, nyt sinä näkee, että mä oon täällä. Ai. Aaaaaa. Bro, mulla on 4 flopperi. Yo, wow. Oi, toi oli potentiaalinen shot, et ei siinä. Ei siinä bro, ei siinä midi, mut potentiaalisuus ei aina riitä. Kato, toi ylhäällä oleva äijä haluu niinku sanoa mulle tälleen suoraan, että bro, anna mulle yksi iso headshot. Se niinku sanoo mulle sen, niinku se huutaa mulle, että aloittaa headshot. Bro, mitä nää mun snipshotit on? Mä en mene puskeen, I don't give a damn man. Pallis, kato kun mä en mene puskeen, mun nimi on jo Dokke, jos mä en mene puskeen tätä äijää. Jengi ei tullut pellille tänne bro. Jos jengi olisi halunnut sen nollatappa pelin, niin jengi olisi tullut tänne. Mitä ei? Ai, bro, sinä olet Bambi. Mambito. Okei, nyt voin ottaa ehkä noin minit kantaa. 6 mini. Dibidips. Ehkä mulla on nyt matskuukin, josko puuta jostain, kiitos. Tossa on puuta. 9 puuta, erittäin hyvä, kiitti. Eiks täällä oikeesti ollut mitään muuta tällä jäljellä? Ehkä me otetaan... Mä en tiedä, no mä ääti mennään täällä bummulla kerrankin. Olipa bammit pelaa, jengi ei mitään luuttia bro. Oliks tää saa? Aha. 10 rakettia. Eli tänne oli jotenkin tippunut luutit. I don't know what's going on, man. Okei. 46, 402. Me tarvitaan, no joo, mun tässä kyllä vähän upgradea mun aseetta. Aloin mennä slurpiin, mä vihan slurpiin yli kaiken. Iu, hoi. Ainakin viime videossa mä olisin 7 tappoa, niin olisiko saada niinku mä näen äijän. Erittäin huonossa kulmassa olen Dokke taas. Hop, wagwana, boroidi, seni, sinulle annetaan takanta, onks äijä? Ammu, jos sä ammut, mun mistä ammunut sitä? Se ois voinut ampua tota äijää. I am really really done now, man. Sä kattoo sitä 57 minaa, mut sä ei ammunut sitä. I don't know what's going on. Haitin double headshot, saadaan se. Eiks meillä double headu bro? Yks double headshot. Bro, lähde menee. Hyvä.
yksi hitti. Se nappas kaiken mun lootin, kaiken. Skipata tää ja mennä uimaan, bro. I don't give a damn, man. Nyt jos antaa mulle vedes, mä pysyn tän videon, mä sanon, että joo, tää oli tässä, mä poistan mun Fortnite-videon. Älä ammun, bro, mua täältä. Ai, ai, baba, baba, baba. Ai, mä rakentaa täällä. Okay, we good, we good, we good, you know. We good, bro. Yks. Ai, vlogi, mä kämpin täällä, bro. En pysty. Assikko me. Yo. Holo, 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 holo. Miten mä otin nämä ketos? Tässä on ainakin upgrade. Sen mä tiedän. Onks täällä medkitti minulle? Jes, täällä ei käyty. Medkit. No, mä tiedän, mulla on fishui, mut mä en halua safkaa niitä. Mä tarvin vielä sitä aika paljon puuta. No, jes, tästä on puut, jes. Ei ollut riittävästi. Toi titsu tulee tänne, mä tiedän. Mä tiedän sen. Voi olla, että hän on yl... Ammuna on just. Mä pelästyin, minä epäin. Miks mä oon näin bami, bro? Anna mulle puuta vähän. Bro, yleensä... Ammuna on, eiks missä oo puut? No sitten ei meillä oo mitään mun chance. Bro, pompi tai hypitä, okei. Okay. Noni, please, vielä yksi. Pari puuta vielä. Yks kaks. Alue meillä. We go. Mun yläpuolella äijä, mä tunnen sen. Mut ei voi minkään, mulla on pakko nyt mennä tänne päin. Eikö täällä ole puuta? Yes, 8. Yes, nyt me saadaan se ostettu itsellemme. Hasikome. Op. Ei vitsi, mä katsoin, jos tuli se. Anna mulle taas, mä annan yks headshot, joka täällä on. Kyllä ois ehkä ois kun ottaa, tietsä. Ne flopperit. Ois voinut pelaa Heal Offia, mutta elämä on... Bro, jos mä kuulen chestin, mä dippaan. En mä kyllä tarvi mitään enää, bro. Parempi snipo ois kova. Nyt jos mä metin, niin mä itken. Oho, kaksi isoa. Oho. Joo, man, mulla on kyllä luotiin muuten aika paljon. I don't need those. Mut matku ois voinut ottaa ehkä vähän. Mulla on aika vähän matkua kublaa varten. Se johtuu siitä, koska mä tapoin yhden äijän, mutta mä en saanut sen lootia. Se on se ainoa syy. Tää oli yksi mun meistä, minne mä lähetin solo käsku, vits. Lähetin yksi iso läski voitti tästä. Tai laajaa. Läski voitti tarkoittaa niinku, että mulla tuli kunnon voitto, niinku 10 tappaa päälle voitto. Mutta mennään. Mennä tää easy snipper shots. Toi on äijä muuten, joka oli tossa. Ton piti osuu, vaan lismo pelottaa, että mun takaa hyökkää yksi. Hei, mä voisin tiputtaa tän on tulolla, mitä mieltä. En voi karkea, okei. Okay. Aha. Anna mulle se tappo! Senin mä naasena. Mun nimi ei oo Doki, jos mä en anna tällekin nyt yhtä hedu. Mä pusken mulla. Jokaisesta suunnasta mä pusken tota äijää. Mut huono, koska nyt voi tulla muualtakin äijä, kun se tietää, että mun tietysti yksin täällä tai jotain, en tiedä. Oi, haasteellinen. Mä olen valitettavasti maskuu tällaiselle leikille. Ehkä hänellä olisi. Ei oo. Ai! Bro, miksi sä pelelisit munkaan, bro? Siihen kato, jos mä nyt katon, niin vallisto antaa mulle. Ei tässä mitään muuta, mun pelkää, että joku antaa mun takan tai jotain. Okei, we go. No! Mä voin kuolla tällaiselle.
Okei. Aineet on voittu, jos haluaa. Tää tappoi toiseen, se sai siis helttiä, se sai siis maksua, bro, mitä mä sain, jengillä oli 5 HP, eikä ollu ammoon. Mut ei, kiitos paljon, että me, you know, I'm sorry, mut mä lähden sen lazy leikki. Kiitos katsoja sulle, joka sanoi lazy leikki, älä enää ikin vie mun lazy leikki, minne sä oot me ensi kerralla. Liike putoo, noista, peace and love, moi. Love you, babe, love.